Weber. We care. Supra Lightfix kevyt laasti on hyvä valinta kuivien sekä märkätilojen laattojen kiinnityksiin. Laastijauhe sekoitetaan puhtaaseen veteen porakoneeseen kiinnitetyllä vispilällä, kunnes tuote on tasainen. Laastin annetaan tekeytyä noin 10 minuuttia, jotta kaikki laastissa olevat sideaineet liukenevat. Tämän jälkeen laastia sekoitetaan kevyesti uudelleen ja se on valmista käyttöön. Käyttöaika veden lisäyksestä on noin kaksi tuntia. Laasti on vähän pölyävä, valkoinen kevyt laasti seinä- ja lattialaatoituksiin kiviaineisille pinnoille, soveltuville levypinnoille seinissä sekä V per vedeneristejärjestelmille. Supra Light Fix on täysin valumaton, joten se on mainio valinta esimerkiksi pesuhuoneen seinälaatoituksiin. Valkoisen värinsä ansiosta se soveltuu erityisen hyvin seinälaatoituksiin, joihin tulee vaalea saumaus, sekä lasimosajikkien kiinnityksiin. Laasti levitetään alustaan hammaslastalla, jonka hammastuksen kokoon vaikuttaa kiinnitettävien laattojen koko. Isoja laattoja kiinnitettäessä hammastuksen koko kasvaa ja usein laatan taakse tehdään vielä niin sanottu takasively, eli laastia levitetään alustan lisäksi myös laatan tartuntapinnalle. Kahden P ja kahden K eli puhdas, pölytön, kiinteä, kuiva on hyvä muistisääntö laatoitustöiden pohjeen kunnosta ennen töihin ryhtymistä. Kevyt laastin avoin aika, toisin sanoen tartunta-aika, on noin 20 minuuttia. Tämän vuoksi laastia levitetään vain sellaiselle alueelle, jonka aikana laata tehdään kiinnittää tuoreeseen laastiin. Veto, korkea lämpötila ja imevä alusta lyhentävät avoaikaa. Laatat painetaan laastipintaan niitä samalla liikauttaan ja tarkastetaan, että laatan asento on oikea. Alustan ja laatan imukyvystä riippuen, laattojen asentoa voi korjata noin viiden minuutin ajan. Kuahkean koostumuksensa ansiosta kevyt työominaisuudet ovat huippuluokkaa. Tuote on täysin valumaton, joka mahdollistaa laatoituksen ilman saumanarujakin. Tarpeettomaksi jää myös erilliset tuennat ikkuna- ja oviaukkojen ylilaatoituksissa. Laatoitettaessa sekä vähintään kaksi vuorokautta laatoituksen jälkeen on alustan laattojen ja laastin oltava yli plus 10 astetta. Laatoituksen ilme viimeistellään saumaamalla. Kaakelilaatat seinissä ovat saumattavissa neljän tunnin kuluttua ja tiiviit laatat 24 tunnin kuluttua. Lattia voidaan saumata 48 tunnin kuluttua, jonka jälkeen lattia on kevyesti kuormitettavissa. Laastin lopullinen kovettuminen tapahtuu kahden viikon aikana. Weberin valikoimasta löydät tuotteet laattojen kiinnityksiin eri käyttökohteissa, niin sisä- kuin ulkotiloissa, koska kiinnityslaasteilla on väliä. Weber, we care.